BSV-julkisivuelementin korjaustavat. Edellä esitettyyn videoon perustuen vaurioitunut betonielementtijulkisivu on mahdollista korjata lisäeristämisen kautta. Tällöin vanha rakenne jää kuivempaan ja suojatumpaan asemaan, jolloin karbonatisoituminen tai pakkasrapautuminen hidastuu tai jopa pysähtyy kokonaan. Jos ulkokuori on jo niin huonossa kunnossa, että se ei kestä lisäeristyksen ja uuden julkisivun painoa, on se ja mahdollisesti vanhat eristeetkin purettava ennen uuden julkisivun rakentamista. Uudeksi rakenteeksi sopii niin tuulettumaton eristerappaus kuin myös tuulettuva levy tai tiilijulkisivu. Tuulettumaton eristerappaus julkisivurakenne. Jos vanhan rakenteen suoruus, kestävyys ja kiinnityskelpoisuus on kuntotutkimuksen kautta todettu riittäväksi ja uudeksi julkisivuksi on valittu saumaton, perinteinen eristerappaus, se voidaan toteuttaa kahdella eri tavalla. Paksueristerappaukseen valitaan lämmöneristeeksi Paroc FAS1, joka kiinnitetään mekaanisin kiinnikkein vanhaan julkisivupintaan. Samoihin mekaanisiin kiinnikkeisiin kiinnitetään kuumasinkitty teräsverkko, johon ruiskutetaan 3 eri kerrosta rappauslaastia menetelmähaltijan ohjeiden mukaisesti. Jos kohde on suunniteltu passiivitalotasoon tai jos lämmöneristekerros on muuten paksu, on lämmöneristystyö suositeltavaa tehdä 2 eri kerroksessa levysaumat limittäin. Jos kohteeseen on määrätty ohut eristerappausrakenne, valitaan lämmöneristeeksi levytuotetta käytettäessä Paroc FAS4 tai lamellituote Paroc FAL1, joka voidaan kiinnittää alustansa pelkästään liimalaastilla. Lamellituote voidaan asentaa aina yhdessä kerroksessa, olipa eristekerros miten paksu tahansa. Riippuen menetelmähaltijan ohjeesta, mekaanisia kiinnikkeitä ei yleensä tarvita. Alkalin kestävän lämmöneristeen pintaan ruiskutetaan ohut rappauslaasti, johon upotetaan alkalin kestävä lasikuituverkko, jonka päälle edelleen tasoituslaasti ja pintalaastikerrokset menetelmähaltijan ohjeiden mukaan. Jos vanhan julkisivun ulkokuori ja lämmöneristeet on määrätty purettaviksi, voidaan eristerappaus julkisivu toteuttaa kiinnittämällä rakenne vanhaan sisäkuoreen. Jos menetelmäksi valitaan paksueristerappaus, tulee vanhan betonisisäkuoren epätasaisuudet suoristaa täyttölaastilla tai pehmeällä mattomaisella lämmöneristeellä Paroc UNM37, joka kokoon puristuessaan tekee rakenteen tiiviiksi. Paroc FAS1 kiinnitetään mekaanisesti alustansa, samoin toimitaan teräsverkotuksen ja rappauslaastien osalta. Jos menetelmäksi on valittu ohut rappausrakenne ja sisäkuoren pinta saadaan tarpeeksi puhtaaksi esimerkiksi hiekkapuhalluksella, tulee epätasaisuudet oikoa aina täyttölaastilla. Lämmön eristeeksi valitaan Paroc FAL1, joka kiinnitetään alustansa aina liimalaastilla. Tuotteella voidaan toteuttaa koko vaadittava lämmöneristystyö yhdessä kerroksessa, olipa kyseessä vaikka passiivitalotason eristepaksuus. Rappaus- ja verkotustyöt tehdään normaalisti menetelmähaltijan ohjeiden mukaisesti, kuten edellä on esitetty. Tuuletettu levy tai tiilijulkisivurakenne. Päätettäessä asentaa vanhan julkisivun päälle tiiliverhous, asennetaan alemmaksi varsinaiseksi lämmöneristekerrokseksi pehmeä, mutta jämäkkä Paroc Extra. Samojen tiilisiteiden läpi Paroc Extran päälle asennetaan tuulensuoja lämmöneristeeksi Paroc Cortex-saumat teipaten palamaton tuulensuojapinta ulospäin, jolla painetaan alempi pehmeä eriste tiiviisti vanhaa sisäkuorta vasten. Paroc Cortex soveltuu palamattomana tuotteena pinnoitettaan myöten P1 ja P2 paloluokan rakennuksiin. Rakenteeseen jätetään suunnitelmien mukainen tuuletusrako ja julkisivuksi tiilimuuraus uuden sokkelin päälle.
Jos julkisivumateriaaliksi valitaan erillisen rungon varaan rakennettava tuuletettu levyverhous, tulee runkokoolaus rakenteen väliin asentaa tiivisti alustansa vasten pehmeämpi Paroc Extra. Runkokoolauksen päälle asennetaan Paroc Cortex, jolloin koko rakenteen päälle saadaan yhtenäinen lämmöneriste ja tuulensuojakerros. Tuuletusrako ja päälle asennettava levyverhous toteutetaan erillisellä rungolla, joka tuetaan varsinaiseen kantavaan runkoon suunnittelijan ohjeiden mukaisesti. Purettavasta rakenteesta, johon julkisivumateriaaliksi on valittu tiili, tulee vanhan sisäkuoren suurimmat kuoppakohdat täyttölaastita ja kohoumat poistaa, jotta varsinainen lämmöneriste Paroc Extra saadaan asennettua tiiviisti alustansa vasten. Jos tämä ei ole mahdollista, pitää harkita pehmeämmän mattomaisen Paroc UNM 37 asentamista alimaiseksi lämmöneristekerrokseksi. Näin siksi, että jos lämmöneristeen ja sisäkuoren väliin pääsee ilmavirtaus, se heikentää rakenteen lämmön eristävyyttä. Pehmeä eriste painautuu tiiviisti alustansa vasten, jolloin nämä virtaukset voidaan estää. Jos lämmön eristeellä tavoitellaan hyvää, esimerkiksi passiivitalotasoa, tulee Paroc Extra-levyt asentaa mielellään 2 eri kerrokseen, saumat limittäin. Ulommaksi lämmöneriste tuulensuojatuotteeksi valitaan Paroc Cortex, kuten edelläkin on esitetty. Jos taas julkisivurakenteeksi on esitetty levyrakenne ja jos se rakennetaan useammasta kuin yhdestä koolauskerroksesta, olisi suositeltavaa asentaa rangat ristiin tai erottaa toisistaan ehjällä lämmöneristekerroksella kylmävuotokohtien minimoimiseksi. Lämmön eristeinä aiemmin esitetysti koolausrakenteen väliin Paroc Extra, rungon päälle taas yhtenäiseksi kerrokseksi Paroc Cortex.